Moi! Ja siis taas pitkästä aikaa mä oon siis YouTuben puolella, koska mä oon nyt ollut WhatsApp-kanavan puolella enemmän päivittelemässä ja mä oon tehnyt 20 spesiaalia sinne ja tämmöstä plimp. Mutta joo, ja hiihtoloma koittaa. Mulla on siis ensi viikolla hiihtoloma, niin mä menen tämän viikon perjantaina niin tänne Pielavedelle ehkä. Eli mun siskon luo. Ja siellä on myös mun siskon äiti. Niin mä menen mun siskon äitin luo. Ja sen mies varmaankin käy hakemassa mut sitten Kuopiosta, jos se onnistuu se juttu. Ja joo, elikkä siis hiihtoloma maiviikkiä on tulossa. Niin sanotusti. Ja joo, ja mä aion tehdä nyt vähän muutakin vlogia, koska no siis mä aion tehdä kynsi-vlogin. Se valmiina, mutta ei se ei mahdu tehdä samalle videolle. Niin sitten no mitä taas uudestaan videolle. Ja mä nyt lähettänyt sitten pari silleen videota, josta mietitte silleen 2024 vuodelta. Häh? Niin että mä sanoisin, että 2024 vaikka. Niin älkää välittykö, ne on ensi vuoden puolelta ihan pitkästi, jotkut jopa kesältä. Voi olla, mä en ole varmaan mennyt vielä ihan katsomaan niitä videoita. Ja tämmönen pojuräppikin on tulossa, eli mun koirasta on tulossa semmonen räppi tänne YouTubeen. Mä siis tein sen itsenäisyyspäivän aikaan, se ei ole vieläkään YouTubessa. Ja mä oon editynyt sen ajat sitten. Mut joo, moikka!